Tervetuloa mukaan UMK:han. Oikeesti? Oikeesti? Oh my god, oikeestikka? Ei jumala! Pitää alkaa hommia, pitää kääriä hihat. Oot sä nukkunut yhtään? En. Mä kävin levätä sitten vuoden päästä. Let's go. Hyvä tää on joku hyvä biisi. Mulla oli äsken ensimmäinen tollanen niinku palaveri, missä mulle esiteltiin toi koko niinku shown idea ja se oli ihan sairas. Se oli siis aivan mielettömän hieno. Musta tuntuu, että tosta tulee ihan silleen sairaan live-juttu, mitä mä oon ainakaan ikinä päässyt toteuttamaan missään. Kyllä on olla tyytyväinen. Mä oon tosi tunteikas ihminen ja tosi silleen herkkä ihminen myös. Et musta tuntuu, että mä itken tosi paljon esimerkiksi ilosta ja myös silleen surusta. Että mä itken, jos mulla on ollut jotenkin tosi hyvä keikka tai varmaan sitä haastattelu menee jotenkin todella mainiosti, niin mä varmaan itken tämänkin jälkeen. Ja sitten jotenkin myös sit sellaiset niinku huonot asiatkin niinku jotenkin tuntuu silleen enemmän. Et mä koen, että tavallaan silloin kun ne huonot asiat tuntuu huonolta, niin sitten myös ne hyvät asiat tuntuu niinku oikeasti silleen myös mulla silleen tosi hyvältä, että niin hyvältä, että sit alkaa niinku itkettää silleen ilosta. Se on kyllä silleen myös ehkä yksi mun vahvuus, että mä oon sellainen aika herkkä ihminen ja sellainen taiteilija siellä. Oikeesti apua. Ja mun mielestä kaikki meni myös jotenkin tosi vitun nappeja. Tämä oli siis paras keikka, mitä mä oon ikinä tehnyt. Tää oli paras keikka, mitä kukaan on koskaan tehnyt. Tai muuta. Sun musassa sä oot käsitellyt esimerkiksi eroa ja silleen surua ja semmoista niin kuin menettämistä, niin miten sä itse käsittelet surua? Mulle se niinku itkeminen on oikeasti aika silleen jotenkin tavallaan, se on niinku helpottavaa aina. Tai mä en tiedä, miltä susta tuntuu, onko sulla niinku itket sä niinku? Joo, välillä, jos on ollut vaikka jotenkin tosi rankka päivä Niin. ja silleen paljon kaikkea, niin mä oikein ootan sitä, että mä pääsen itkeen. Ei kun oikeesti joo. Se auttaa. Mä oon niinku hyväksynyt sen, että elämässä välillä on niinku huonoja päiviä ja silleen paska asuu tuulettimeen. Niin. Tai siis silleen, että välillä se paska asuu tuulettimeen. Kyllä. Ja silleen niinku, voinko mä sanoa? No en mä varmaan Voit voi sanoa. sanoa mutta niinku, sit pitää vähän niinku diilata sen kaa ja jotenkin mulla on myös tosi hyvä tukiverkosto, silleen ihana perhe ja ystäviä ja läheisiä ihmisiä, ketkä niinku tässä UMK:ssakin mua niinku silleen tukee ja jeesaa. Niin. Kun mä voin luottamuksella puhua tälle kameralle ja minähän puhun, koska mä en voi kertoa tästä yhtään kenellekään, niin mulla oli siis kun mä oon niinku puhunut UMK-hakemisesta esimerkiksi mun bändille ja sit meillä oli tuolla Turussa keikka ja sitten mun kitaristi JC, niin me oltiin sen kanssa ajamassa kahdestaan niin kuin Helsingistä sinne Turkuun. Ja sitten se ihan yhtäkkiä kysyi multa vaan, että hei, että mites, pääsit sinne UMK:han? Ihan silleen out of nowhere. Sitten mä oon vaan silleen, joo, en mä päässyt, että on kyllä aika harmi, että ketähän siellä mahtaa niin kuin olla tänä vuonna, että ehkä mä yritän ensi vuonna sitten uudestaan. Mä oon niin kuin tosi huono silleen niin kuin valehtelemaan tai niin kuin ole silleen, että joo, ei, jos joo. Niin mä oon oikeasti himossa siis harjoitellut sitä, että mitä mä vastaan, jos joku kysyy. Ja mä en voi tietenkään sanoa tästä kenellekään. I wanna see the very city, no. Ja sä tuijotat. No sit aina biisissä myös isosti tunteet messissä ja niinkin silleen valtava teema kuin ikuinen rakkaus. Niin mitä rakkaus merkitsee sulle? Jotenkin toi biisi oli sellainen, minkä mä niinku aina halusin tehdä, varsinkin se ekan levyn jälkeen, kun siellä oli paljon niitä eroteemoja ja just sitä niinku menettämistä ja menettämisen niinku pelkoa. Että jotenkin rakkaus ja tommonen rakkaus, mitä tuossa biisissä on, niin jokainen ansaitsee niinku kokea sen joskus.
Nyt on täällä itse asiassa laivakeikalla. Tänään alkaa syksyn kiertue ja ai vitsi. Ihan sairaan kiva olla keikoilla taas. Mä oikeastaan kun mä hain UMK:hon, niin mä ajattelin oikeastaan niinku vaan sitä biisiä. Ja silleen, että tää on niinku tismalleen oikea biisi, millä mä voisin hakea UMK:hon. Koska mä aina ajattelin, että mä en niinku halua hakea sellaisella jotenkin mun mielestä edes vähänkään keskinkertaisella biisillä. Vaan sit se pitää olla niinku helvetin hyvä. Jotenkin kaikki asiat, mitä tässä tapahtuu, niin on vaan silleen tosi isoa ja siistiä. Ja on kyllä tosi ihana olla mukana ja silleen hyvä fiilis. Toi niinku pyörii koko ajan mun päässä. Mä oon niinku nähnyt unia siitä lavasta ja kaikkea. Kohti UMK:ta biisi haastis, Ulla Otto 1. Ulla. No miten tää biisi syntyi? Me oltiin huhtikuussa biisileirillä, Levillä ja sitten... Eikö tää biisi syntynyt niinku tokana päivänä, eikö niin? Joo. Joo. Siellä me inspiroiduttiin sellaisesta ikuisesta rakkaudesta. Ainakin itse muistan ajatellen, ja kyllä mä muistan, että me ehkä puhuttiin tästä, mutta että miten ihmeellistä se on, että kun ihmiset on vaikka niinku todella pitkään yhdessä, tai siis semmoinen rakkaus, mikä vaan niinku kestää ja kestää sillai, ja että miten niinku maaginen asia se jotenkin on. Mä mietin vaikka mun omia isovanhempia. Itse asiassa just vähän ennen sitä mun isoisä oli kuollut. Mä muistan, että mä puhuin tästä siellä sessiossa. Ja sitten he oli ollut naimisissa 50 vuotta tyyliin mummin kanssa ja siihen asti, että se kuoli. Ja sitten on tavallaan vanha ja sitten se on kestänyt läpi koko elämän ja sitten se on se sun suuri rakkaus. Ja siitä tulee just se fiilis, että eihän se nyt vaan sit voi loppua siihen niin kuin kuolemaan. Niin. Tai jos on noin pitkään, pakko on sen jatkuu jotenkin vielä johonkin muuallekin. Jep. Jotenkin se helppous tai jotenkin sitten kun me päästiin niin kuin sen asian niin kuin ytimään ja sitten kun sä laulat sen ensimmäisen niin kuin vaan ihan sketchasit sen niin kuin liidilaulun siihen, niin sitten oli jotenkin ehkä vähän semmoinen laiton fiilis siitä, että voiko tää olla näin helppoa. Jep. Joo, siis musta toi on itse asiassa tosi hyvä pointti, koska musta tosi iso osa tätä biisiä on se Viivin tulkinta. Silloin siellä leirillä, kun kuuntelin, kun sä lauloit sitä, niin se oli ihan semmoinen, että tää syttyy jotenkin ihan eri tavalla henkiä kuin että jos kukaan muu laulaisi tämän. Ja sitten vielä se, miten se sitten tässä viimeisessä versiossa on tehty. Niin mä muistan, kun mä kuulin sen ekan kerran, mä olin vaan Niin kyllä siinä jotain semmoista tavallaan niin kuin suurempaa tapahtuu just Viivin tulkinnassa ja semmoista niin kuin joku taivas aukenee, kun Viivi laulaa. Mun mielestä. Oliko se liian isosti sanottu? En mä tiedä, mutta... Sitten ehkä just tuosta tekstistä ja niin kuin Viivin tulkinnasta se oli jotenkin piirtynyt itselle mieleen se, kun itsellä rupeaa vähän olemaan silleen silmäkulma silleen aika kosteena, sitten katsoo viereeni sielon ja sitten katsoo toiselle puolelle sielon, niin sitten oli niin kuin, että Se oli kyllä. tässä on vähän ehkä hyvän asian äärellä ollut. Joo. Niin sitten kun me päästiin sinne tokan kertsin lopukkeeseen, missä aletaan puhua vähän jo tuonpuoleisesta, niin kyllä muistan, että siinä kun ehdotteli jotain ideoita, niin oli silleen, että mun vähän sattuu nyt ehdottaa tätä. Vähän ääni murtuu, koska pitäisikö sen olla vaikka näin. Ei mulla ole ikinä missään muussa sessiossa ollut tällaista fiilistä. Mun oma lempijuttu on kyllä se, että kun se menee vielä siihen, että entä jos toinen unohtaa, että entä jos elämässä tapahtuu jotain sellaista, että ei enää niinku muista, mikä on ainakin henkilökohtaisesti semmoinen niinku asioista, mitkä jotenkin tulee enemmän semmoinen, että mikä tilanne, niinku, että et sä unohtaisit mut. Tai jotenkin, tai että mä unohtaisin sut joskus, koska niin voi käydä, niin kuin ihmisille käy niin, mutta silti, että se rakkaus on niin iso voima, että se ei niin kuin, se on kyllä jossain. Kyynel. Tai 2. Pitää. Ja nyt. Hei vaan, me ollaan täällä biisileirillä Hollalassa oltu pari päivää. Mennään vähän katsomaan, mikä meininki tuolla on. Me ollaan tekemässä biisiä nimeltään UA. Sä et sitten tiennyt vielä sen nimen. Okei. Onko se ollut hyvä biisileiri? Mitä mieltä sä oot siitä, että... Mitä mieltä sä oot siitä, että mä oon mukana UMK:ssa? Mä oon ylpeä susta. Okei, nyt mä alan itkeä. Mä menen. Hei. Hei vaan. Hui. Sitten täällä on tämmönen huone. Haluatteko te sanoa mun UMK-kameralle jotain hauskaa? Viivi on tosi hyvä artisti. Älkää nyt. Haluatko sanoa jotain? Mulla ei ole mitään hauskaa. Sä oot ollut tekemässä tätä biisiä. Sano jotain.
Viivi on tosi hieno artisti. Hei! Käydään vielä tuolla toisessa huoneessa. Hihi. Moi kaverit. Miten teillä menee? Tää on mun UMK-kamera. Eikö oo? Semmosta me ollaan puheltu täällä. Super ihanaa. On tullut hyviä biisejä ja let's go. Mistä sä ammennat inspiraatioa sun sanotuksiin? Mä just olin jossain ja sitten joku oli silleen kertomassa jotain omaa silleen storya jostain kunnon parisuuden draamasta ja sit mä olin siinä ja sitten siinä heitettiin joku kommentti, että voi Viivi, älä kirjoita tästä biisiä. Mä olin silleen, niin. Että kyllä mulla on niinku kaikissa biiseissä on se niinku pohjafiilis, mikä siellä on, niin on niinku sellainen asia, mitä mä oon tuntenut ja minkä mä niinku tiedän. Ja sitten kun mä tiedän sen, niin sit mun on myös niinku silleen helppo laulaa ja tulkita tavallaan siitä. Ja nyt kun mä lasken 3, niin huutakaa niin kovaa, kun pitäis lähteä, okei? Kiitos. Mä koitin soittaa unelmaa. Mulla ei ollut mikään sen unelmaa. On tuonut jonkun unelmaa. Koska mä oon sekaisin uudestaan. Mennäänkö tähän? Tähän? Joo. Moi. Hyvä fiilis. Hyvä fiilis. Oli Jännittääkö ihanat enää? haastattelut, jännittää ja jännittävää. Ihanaa, en kestä. Ja sun asu on aivan perfect. Tää on kyllä onnistunut. Prinsessa Smaragdi Timantti. Meitä Fiilikset. meinas vetää pannut tossa äsken tuossa lavalla. Mekko jäi kiinni portaisiin, mutta ei se mitään, kato, näet sattuu, Tai hei, ihanaa kun oot siinä. Ihanaa kun vihdoin vain lausuit paikalle. Ei UMK-kriisi aina on tänään. Nyt se on ulkona. Fiilistellään mun siskon kanssa vähän Euroviisubiisejä. Jessi on ihan tämän biisin fani. Mun biisi meni tänään Spotify 2. Miten mieltä mä olen Jessi tästä? Kato, tanssit ja kaikki lähtee! Me ollaan just menossa meidän pikkusiskon 20-synttäreille yllättämään se tämmöstä fiilistelyä täällä. Jee! Biisi meni sika hyvin. No miksi sun pitäisi edustaa Suomea Euroviisuissa ja nimenomaan Sveitsissä? Mähän olen asunut Sveitsissä Wintertourissa pienempänä pari vuotta. Että näähän olisi vähän niin kuin Viivin kotiinpaluujuhlat sit samalla, että let's go. Jep. Ei, mutta mulla on teksti ruuississa, kuvasta Ahdin kanssa, mutta voidaan halata. Joo, ollaan. Ei, no ei tässä nyt. Miltä susta on tuntunut? Ei, tää ei ole hyvä aloitus kysymykselle. Mä vastaisin varmaan, että hyvältä. Kaikki vaan tuntuu hyvältä. En mä vois sille mitään. Miten on mennyt noi treenit? Lavatreenit? Hirmu hyvin. Se on kato helppoa, kun kaikki menee vai? Siis kaikki menee tosi hyvin ja siis lavatreenit on ollut jotenkin tosi mielenkiintoisia, koska mä en ole ikinä ollut tavallaan niin kuin näin isossa produktiossa mukana, missä tavallaan tiedätkö, joka ikinen sekunti ja hetki silleen mietitään, että tiedätkö, missä sun käsi on ja että miten päin sun kynsi on. Ja okei, ei ehkä ihan sitä, mutta siis silleen, niin kuin, tiedätkö, mitä sä haluaisit sanoa katsojille ja yleisölle siinä hetkessä just ennen kuin sä nouset lavalle? Hengittää silleen jotenkin rauhassa ja katsoo sen esityksen ajatuksella ja miettii niitä sanoja. Ja musta tuntuu, että toi aihe on sellainen, että tosi moni ihminen saa siitä silleen kiinni. Kun rakkaus on niin silleen universaali aihe, että toivon, että kaikki pystyy siihen samaistumaan. En mä tiedä, apua, miksi mä herkistyn. Niin, se on se efekti tässä koko